Jos joku sanoo, että sä oot huono tai sä oot pärjäämään, niin älä luovuta. Jos sä kaadut, niin nouse aina. Yritä aina päästä takas pinnalle. Niin mä teen tällä, mä meen. On jengi, jotka tykkää mun biiseistä. Mä tiedän, onko jengi, joka ostais mun levy. Koska mä sanon niitä faneiksi, jotka niinku tulis ostamaan mun levy, eikä niitä, jotka menis polttamaan. Mä saan biittejä kavereilta ja sit mä saan mikseristä. Mä saan sit tutuja, jotka biittiä antaa, jotkut myy. Mä en osta semmosia biittejä, mitä myydään, koska mä pidän semmoista ihmistä antaa niinku, ei kaikki tarvitse olla rahan perässä. Let's tee. Mulla on se keikka ensi viikolla treenalla. Mä en osaa puhua niinku muilla kielellä hyvin. Mä osaan rappaa muilla kielellä hyvin. Mä haluan tehdä tätä hip-hoppia, että tää on paljon helpompi mulle suomeksi. Räppi on vaan siitä, mistä mä oon alkanut ihan pienestä asti kuuntelemaan vanhempien kautta. Mua on otettu tosi paljon just niinku näissä riimeissä monesti niinku, ei kaikki niinku tuu just niinku pitää olla, koska ne sanoo niinku aina mulle niin, että joo, toi pitää muuttaa ja toi pitää muuttaa, koska se on niinku Suomen sana, just niinku pitäisi olla. Niinku. Et ne auttaa aina mua tosi paljon ja mä saan ilman studioaikaa. Niinku, ei mua niinku aliarvioitu, mua vaan kannustetaan koko aika ja muuhun luotetaan paljon. Mikä kuulostaa hyvältä, niin mä teen. Jos biitti on nykyaikaista vanhassa, se on hyvä mun mielestä, niin mä tykkään siitä. Mä tulin taas peli plus 3 samat kundit. Chicks ei kyys vetää taas mammin rundi. Päivällä nukutaan näet on yöeläimiä. Kävellä mustat paidat päällä missä lukee Malmi. Malmin nime meinaa frendei Malmi myydä. Se on se juttu ollaan kaikki mun mielestä samat. Ei oikeastaan niin kiroilua kannata kiroilla paljon jossain musiikissa. Niin, jos musiikissa tullaan kertoa asiaa eikä tullaan kiroilemaan. Sikot sä parempaa nähnyt, leiju mistä muut paskat on jo taakse jäänyt. On mamilainen äijä enkä välitä laista. Monen räppillä on vaan se, että ne yrittää vähän olla jenkeissä silleen, että niillä on semmoista fiilis liikaa, että jotain suora tai slangisanaa suora, niin käännettyy jenkisanoista, mikä oikein kuulostaa aika mun mielestä kauhean hyvältä. Mun mielestä pitäisi ihan Suomen jutusta puhumaan, että ei sille liikaa, että vähän jenkiläisestä. Elämä on raakaa, siihen tottu kieltämättä. Läheiselle puhu rohkeasti, kerro mikä mättää. Бывали времена хорошие, плохие, бывали времена любимые, дорогие. Suomalaisten rap-artistien varmaan pitäisi räpätä suomeksi, mutta sekä enkuksi tietenkin pitäisi osata, että englannillahan se selvii tietenkin muuhun maailmaan, se pääsee helpommin menee. Mun mielestä Suomi rap on menossa koko ajan ylöspäin, koska tulee koko ajan mun mielestä lisää hyviä räppäreitä. Elämä on raakaa, siihen tottuu kieltämättä. Läheiselle puhu rohkeasti, kerro mikä mättää. Minulla tää keikka merkitsee aika paljon. Tämmönen ensimmäinen kunnon keikka Gloriasta. Tosi paljon katsojia ja hauska. Ei ole ikinä ollut näin iso keikka. Mä tulin näyttää taitoja, mitä mä osaan. Musiikki on se, vaikka sillä ei paljon eläkää Suomessa, mutta tällä hetkellä tärkein, mitä mä pidän sydämessä on musiikkia. Mä tuun tekemään sitä aina. Mutta kyllä mä siinä välissä jotain duunia tuun tekemään, mutta musiikki on se, mihin mä tähtään. Mulla on pakko saada levy ainakin eka ulos, sitä ennen mä luovutan.